Morjesta kaikille sinne Rodun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. 2005. Menisin mennä tänään vuoteen 2004, mutta mä ajattelin, että menen kuitenkin tähän vuoteen 2005, koska tämä oli meikäläiselle semmoinen suhteellisen iso vuosi, koska saman vuoden aikana meikäläisen niin, tavallaan muutti ja vaihtoi maisemaa tuolta Suolahdesta käsin tuonne järvenpäähän, eli tuonne eteläisempään suuntaan. Eli en ole koskaan kuvitellut, että mä olisin voinut mennä kouluun tämmöisen niin kuin lähelle Helsinkiäkään. Ja olin siellä sitten vuodesta 2005 vuoteen 2009 asti. Ja kyllä mä varmaan sieltä varmaan jonkun toisen vuoden saatan ehkä käsitellä sitten samalta kyseiseltä aika janalta, mutta 2005 kuitenkin oli siinä mielessä merkittävä meikäläisellä elämänvuosina kuitenkin se, että tosissaan mä pääsin vähän niin sanotusti itsenäistymään, pääsin uuteen kouluympäristöön ja samalla muun muassa löytämään itsestä vähän niin kuin uusimpia asioitakin elokuvien suhteen. Ja tuohon ajasta tosissaan mä en edes, aina kun yläasteella ollessa, niin silloin kun se vaihtui maisemat, niin mä en koskaan tehnyt elokuvista mitään arvosteluita. Mä tykkäsin elokuvista tosi paljon, mä luin arvosteluita episodin kautta hohdon kautta ja sun muualle. Sitten vaan niin kuin jostakin, kun mä syystä pääsin järjestämään, niin mulla on vaan pelkätty päässä, että kyllä, minä ryhdyin kirjoittelemaan elokuva-arvioita. Ja käytin hyödykseni leffatykkejä yhdessä vaiheessa. Podcastin pihalle, koska meikäläisen arvostelut ei ole tullutkaan mitään niin hyviä tai tällainen, mutta siellä on muutama, mitä löytyy luettomana ja josta yhden kautta päädyin leffan kanteen, jei. Mitäs muuta, kuitenkin sitten vähän arvioita rupesi vaan harjautumaan, niin mä rupesin nauttimaan arvioiden tekemisestä ja jostain kumman syystä sitten mä niin kuin, tavallaan en löytänyt samalla semmoista niin kuin polkua, missä mäkin vuosi olisin mun päästä mukaan, että no, mehän kuitenkaan kaikille leffalle voi antaa viittä kautta viittää ja juona jene. Mutta katsotaan nopeasti kuitenkin vähän pientä historiikkia, mitä tapahtui vuonna 2005. Ja major event, eli tässä on thisday.comissa työ lukee, mutta jos niin kuin hurrikaani Katrina oli iso juttu ja sitten Angela Merkelin pääkansleri tai mikä tää onkaan niin Saksassa ja sitten YouTube avautui samaan vuoden aikana, helmikuussa 14. helmikuuta, ja sitten joista muistaakseni joku näistä henkilöistä, joka oli mukana yhdessä vaiheessa YouTuben hommissa menen tässä vastikään. Bob Geldof taas piti niin sanotun Live Aid-konsertin taas sitten jälleen kerran hyvän tekeväisyyttä varten ja sitten muun muassa tästä on muuta lukea ja lähinnä Armstrong meni sitten eläkkeelle ja sitten tosissaan jäi kiinni vähän myöhemmin sitten näistä kielletyistä aineista ja sitten syntyi visiä, täällä on vähän lukemaan kaikkea, mutta menehtyneitä ihmisiä oli muun muassa Hunter S. Thompson menehtyi ja Paavi Kakkonen menehtyi muun muassa ja Rosa Parks oli kans yksi näistä ja sitten näyttelijä tosi kuitenkaan Johnny Carson kuitenkin on käytännössä katsoen talk show juontaja, mutta Johnny Carson menehtyi ja sitten muun muassa Anne Bancroft eli Mel Brooksin vaimo on menehtynyt sinä vuonna ja muun muassa Richard Pryor, mikä oikeastaan oli sinänsä aika suurista luokista ajattelin, että kuitenkin Pryor oli näitä stand-up-komin kannalta edelläkävijöitä kuitenkin yksi näistä näin. Ja muusikoita on tässä menehtynyt ja mitä vitti kattonut ihan taskulla kuitenkaan kaikkea, mutta
että muun muassa kuuluisa avioeroja. Täällä muun muassa löytyy John Stamos ja Rebecca Romijn Stamos löytyy kans löytyy. Ja totta kai Jennifer Aniston ja Brad Pitt tosissaan sitten. Ja muun muassa jotain muuta kanssa, että täällä on jo kuuluisa ihmisiä. Vuonna 2005 oli muun muassa Bill Gates, Bono, Philip Seymour Hoffman, joka voitti parhaan Oscarin ehdokkuuden. Ja pääosasta, niin kuin tässä elokuvassa Capote. Ja sitten Ray Charles sai Grammyn, vuoden albumi Grammyn. Ja Reese Witherspoon voitti tuosta Walt-Line-elokuvasta ensimmäisen Oscarinsa. On oikeastaan mielenkiintoista, koska kun voitin jonkun Oscarin, niin yleensä ottaen se huomioon joissakin tulevissa elokuvissa. Mutta mun mielestä Reese Witherspoonin kohdalla kuitenkaan se ei tuntunut semmoiselta niin kuin nousulta, niin sanotusti, tai niin kuin nostaa kuitenkaan esille missään muissa tuotannossa mukaan sitä. Ja Roger Federer oli tosissaan vuoden urheilumies, ja Tom Bradystä tuli kanssa sitten vuoden urheiluhenkilö ja sun muuta. Ja maailmanjohtaja tuohon aikaan oli George Bush ja Tony Blair ja ehkä Daniel Craig, mä en ole varma. Anyway, kuitenkin, sitten menemme näihin sitten näihin elokuviin, mitä minä näin sitten vuoden aikana. Ja sitten käydä läpi se tuotu kymppi sitten. Eli tuli käytyä teatterissa astikin joitakin näitä nähtyä sitten, mutta jotenkin mä muistan, että ne katoin ihan toista kautta. Siihen aikaan se ei ollut sinänsä sallittu, mutta anyway kuitenkin. Eli Harry Potter ja Liikehtivä Pikari tuli nähtyä. Tuohon aikaan minä luin tosi paljon Harry Potter-kirjoja. Mä muistan, kun mä pääsin sitä viimeisempiin kirjoihin, niin ahme niitä aika täysillä. Sitten muun muassa tuli katsottua teatterissa Jalja suklaatehdas. Nykyään minä en pysty tämän lopun päälle mitään enempää sanomaan. Tämä on minun kohdalla tällä hetkellä Tim Burtonin huonoimpia teoksia, mutta on siinä kuitenkin asioita, mistä mä tavallaan tykkään. Ja sitten Mr. ja Mrs. Smith on nähty parin otteeseen ja voin sanoa, että en tykännyt yhtään. En muista ollenkaan, minkälainen kohu tästä oikeastaan syntyi, mutta kaikki kuitenkin tietää, kun saman vuoden aikana, kun Brad Pitt ja Jennifer Aniston erosivat, niin samaan aikaan sitten tosissaan syntyi tämä Brangelina-termissä sitten, kyllä mä taas tämä. Ikäläisen koneen niin saan perin hitaasti kaikkea. Voisitko ystävällisesti lataa sen sivun tuohon tavallaan, mistä mä muistissa näkyisin sitten. Niin. No, sitten vähän myöhemmin, okei. Okay. Sitten tulee käytä katsoa teatterissa sitten Madagascar. Tykkään tästä ehdottomasti yksi suosikki DreamWorks Picture Animation elokuvia. Tykkään valtavasti. Narnia tuli käytyä kahtomassa teatterissa ja mä oon nähnyt selkeästi vielä tuon Prinssi Kaspian, mutta mä en ole sitä kolmatta osaa päässyt edes missä vaiheessa alkuunkaan asti kahtomaankaan. Sitten Fodio Virgin tuli kanssa käytyä. Itse asiassa mä näin sen vissiin DVDn kautta ensimmäistä kertaa ja uudelleen katsottuna se on vähän semmoinen 2000-luvun komedia, mikä niinku tavallaan osuu kohilleen, ei välttämättä osu kohilleen, mutta siinä on kuitenkin on hauska hetkeä, kuten se ikoninen ihan hauska kohtaus niin karvojen myöten. Aivan loistava niin koominen niin ajatus, kuten kaikki, jossa on siinä. Sitten tuli nähty ensimmäinen Saw. Ja mun mielestä ensimmäinen Saw on vielä ihan hyvä semmoinen leffa kuitenkin, ja tuon kautta itse asiassa mä inspiroidun katsomaankin ensimmäistä kertaa elämässäni muun muassa 7 elokuvan, mikä on mun mielestä David Fincherin paras elokuva. Sitten tuli nähtyä Robots, voi että miten surkea piirroselokuva, mitä mä oon pitkän aikaa nähnytkään, niin uudestaan kun tarvitaan kahtoa, niin mä en pääse mihinkään eteenpäin. Fantasy Four oli nähtyä teatterissa ensimmäistä kertaa, kun pääsin koulun maisemille, kun päästiin koulusta pois töistä, niin oliko muistaakseni siinä vaiheessa joku vissiin päivänäytös tämän kohdalla, ja mentiin katsomaan kaverin kautta ihan, ihan extemporea, ja tykkäsin tuohon aikaan, nykyään mä katson tätä, että it's okay, mutta sitten tuli käytyä treffi-yhteydessä katsomassa Chicken Little, eli pikkukananen, ja hävettää sanoa, että en olisi ikinä uskonut, että minä menen katsomaan tätä elokuvaa, koska sen jälkeen mä haluan sitä enää koskaan. Ja kuitenkin mä pidin tämmöisen Disney-maratonin tuossa muutama vuosi taaksepäin, niin katsotaan uudestaan. Ja
Oh boy, it's really bad, it's really bad. Red Eye, eli tämä Wes Cravenin ohjaama tämmöinen thriller, mikä tapahtuu lentokoneen sisällä. Miss Rachel McAdams ja Cillian Murphy ja muun muassa Brian Cox mukana kanssa. Elokuvallisesti muistelin sen elokuvasta tykänneeni aikoinaan aika hyvinkin paljon, mutta sitten kun uudestaan katsoin sen tuossa vastikään, niin the ending was not good. Mut muutoin alku oli oikeastaan aika hyvä, siitä mä tykkäsin kyllä aika paljon, jos näitä olla rehellinen tasolla. Sitten mennään tästä eteenpäin näiden vuosien kohdalla. Tässä saattaa hetkisen kestää, kun tämä mun kone on semmoisella tuolla taas, että I don't wanna look now. No, se laitetaan tuolla sitten kulataan sitten, niin mä ootan, kun tulee tuo kymppilistä tuohosta mukaan. Niin. Jokohan nyt menisi eteenpäin, niin meillä nimittäin näytän seuraavaksi muutama kappale lisää taas edessä. Sitä on tuolla, kun alkaa pois, niin siihen tuomme siihen latuun pintaan. Konstanttinen tuli nähtyä muistaakseni DVDn kautta aikoinaan, ja itse asiassa mä pidän tänä päivänä elokuvasta. En paljon, mutta silloin mä pidän kuitenkin tästä elokuvasta. Uudestaan katson tuossa vastikaan pari päivää, katsoin sen uudestaan. Ja ei yhtään huono. Mä pidin kyllä tästä elokuvasta. Ehkä paljon paremmin kuin olisin muistanutkaan. Sitten War of the Worlds, eli Steven Spielberg ja Tom Cruisen näin ja sitten viimeinen yhteistyöelokuva ehkä mahdollisesti. Mä tykästyin tähän näin uudestaan katsottuna, mutta se on asioita, mikä niin tavallaan ei mullakaan ihan kolahtunut loppuun asti, mutta I still like the movie. Wedding Crashers, eli kokkovieraat, uudelleen katsottuna tänä päivänä. Jotakin kohtauksia mä voin vähän kyseenalaistaa, mutta muuten elokuvallisesti kuitenkin Vince Vaughn ja tämä meidän herran nenä, eli Owen Wilson, wow, pitää tätä elokuvaa kuitenkin pystyssä. Ja totta kai muun muassa Christopher Walken ja kiehtovaa nähdä Bradley Cooper tämmöisessä hienon kusipääroolissa niin sanottuna. Walk the Line ei mahtunut mun top 10, mutta kuitenkin arvostan elokuvaa suorasti, koska Joaquin Phoenix tekee täydellisen suorituksen Johnny Cashin roolissa ja tämän vaimon roolissa, eli June Carter, joka on ollut siis hänen vaimonsa nimi, eli tämä, niin tosissaan Oscarin voitti tämä siitä roolissa tämä Reese Witherspoon. Kingdom of Heaven tuli katsottua tänä vuonna ensimmäistä kertaa, ja oi että kun oli teräyttävä komea elokuva Ridley Scottilta, ehdottomasti niitä mistä mä tykkäsin aika paljonkin. Mä katson tässä sen, mikä erikoisulkoisuversio on tästä kahtolinkin, ja on kyllä komea elokuva, ja kyllä niin kuin mun mielestä Ridley on tänä päivänä mulla on mennyt, mun mielestä mennyt huonompaan suuntaan niin kuin tekijänä. Että ei Napoleon mikään siellä niin surkea ollut, mutta vois mun olla paljon parempikin. Kiss Kiss Bang Bang oli niin sanottu Downey Jr. Niin sanottu paluelokuva tavallaan, ja mä muistan, on nähnyt tätä elokuvaa noin kolmisen kertaa, ja mä muistan sitä aika vähän väliä, mutta kuitenkin mä tykkäsin elokuvasta, tässä on muutama tosi hauska kohtaus, missä sekä että Kilmer että Downey loistaa. Zathura on perheleffa, mikä sijoittuu näihin Jumansin kirjan tekijän toiseen tarinoihin, niin mun mielestä Satura on oikeasti aivan älyttömän hyvä. Jos sen katsoo niin oikeassa mielen tilassa ja sun muuta, että ei niin kuin mikään semmoinen niin yhtä niin turhaakin kuitenkaan elokuvan missään nimessä. Sky High, ihan ok, Disneyn tuottama tämmöinen supersankariplayos, jossa on mukana muutama yllättävä näyttely, muun muassa Mew. Kaikki tietää sen nimen. Ja muun muassa Kurt Russell, totta kai Bruce Campbell, ja sitten onko sinä jotain muita kanssa ollut. Ja tuo Dave Foley, ja sitten vissiin tämä toinen näistä Kids on the Block näyttelijöistä on mukana kanssa. Tässä mä muistan sitä, että sen tyypin nimen joku Dennis tai Kevin taso sen. Kevin taso on sen etunimen, muistaakseni. Kevin on en muista tarkkaan. Sitten Jarhead, mikä on Sam, sanokaa nyt tämä. Joka rupesi tekemään, Bondia rupesi tekemään. Sä menisin tosissaan ohjelman elokuvaan. Mä oon nähnyt Jarheadin varmaan kerran varmaan. Mä muistan kuitenkin leffan siinä mielessä, että tässä käydään sotaa, minkä aikana ei ammuta ollenkaan. Elikkä pidi oikein movie. Cachet, mikä on Michelle Haneken tekemä elokuva. Aika mielenkiintoinen leffa. Loppu oli kyllä semmonen, että mikä tässä on erikoista. Kun katsoo leffaa uudestaan, niin that's the ending. Okay. Sitten tuli nähtyä Ilan Rothin ohjaama Hostel. Ilan Roth on mulle vähän semmoinen ohjaaja, joka ei oikeastaan nyt ole niin paljon vakuutusta tehnyt, paitsi kuitenkin
jos niin on joku hyvä leffa, niin ehkä Cabin Fever saattaa olla aina, mistä mä tavallaan tykkään hänen elokuvissaan. Mutta tota noin, niin, joo, Hostelin kahtoon ja ihan DVDn kautta, ja it's not good movie, I don't like it. Hitch, eli tämä Will Smithin tavallaan niin semmoinen kohun alien tai vähemmälle huomioon elokuva. Mun mielestä Hitch oli ihan fine, mutta mä en muista kyllä leffasta paljon niin sen enempää, mutta kyllä se löytyy jostakin suoratoistopalvelun kautta vielä varmaan, niin voisi yrittää antaa silläkin semmoisen pienen chancen kuitenkin. Lord of War on nähty vaan kerran. Sen on kuitenkin muistanut, että siitä se alkuintro on tosi hyvä siinä vaiheessa, kun se alkaa se leffa ja eteenpäin on mulla vähän semmoinen pitää sumua, mutta kuitenkin muistan tiettyjä asioita, kuten Keitsilässä mukana leffassa Ethan Hawkekin. Sitten olen nähnyt Sharkboy and Lavagirl, eli tämän Robert Rodriguezin tota noin niin, lapsien innoittaman lasten elokuvan ja tehostellisesti aika keskinkertainen, mutta tässä oma pieni viehätyksessä kuitenkin mukana. Ja George Lopez on äärettömän ok tässä lukussa. Hard Candy, Elliot Page ja Pat Wilson. Tämä on nähnyt varmaan parisin kerta ja it is really hard to watch, niin kuin oikeasti. Sitten otetaan mennä vähän eteenpäin. Tästä näin me ollaan jo toivon mukaan kohta puolessa välissä tätä listaa. Päästään tätä vähän kohta puhumaan näitä mun suosikelokuvista tältä vuodelta. Joista mä osaan oikeasti kyllä näinkin teatterissa asti, että täytyy myöntää, että tuohon aikaan mä rupesin tulla teatterin vuonna 2005 sitten, koska Koskelo mukaan kävin katsoa teatterissa elokuvia, niin mä kävin katsoa vähintään. Mä kävin katsomassa Pinokkion seikkailu, kaksi Pekko-elokuvaa, Valehtele valehtelijaa ja muun muassa tota noin niin toi hetkinen, mä en muista tarkkaan tässä nyt sen kaiken, mikä mä näin teatterissa asti. Mä näin ton Kaapon eka elokuva, se oli oikeastaan aika extemporal, voin mennä katsoa se. Sitten vuonna 1998 vai 1998 jompikumpi, kun kävin katsoa ton Pimeän uhka tai uusimman Star Warsin siihen aikaan, se oli siihen aikaan niin kuin love it. Ja nykyään elefon HK, mutta sitten sitä ennen kuin mä joudun tosissaan vaihtaa maisemia, niin mä kerkisin just käydä katsoa sen aikana vielä ton Tartsan tuolla, Disney uusimman Tartsan elokuvan tuolla teatterissa ja tota noin, niin South Parkin olisi voinut päästä kahtomaan, mutta Sam Bresoiko on ikää riittänyt, eli piti odottaa sitten kun VHS-versio tuli ja sen kun oli nähtyä, niin boy, I had a blast with that movie. Linnunuoren aikasirja Liftareilla tuli nähtyä. Mä tykkään tästä kirjasta tosi paljon. Mä olen nähnyt sen BBC TV-sarjan version tästä tuotoksesta kanssa. Ja elokuvaversio odotin innolla. Mä olin pitkän aikaa ennen tätä nykyistä luopumista elokuvasta. Tosissaan mä olin suuri fani. Mä nautin elokuvasta uudestaan sen kautta. Niin, se on semmoinen päädys. ei mikään niin silleen ollut huonoa, mutta tota, noin, niin tästä elokuvasta puuttuvaa niin samalla niin virtaus niin koko niin kuin tuosta Adamsin niin tekstistäkin muun muassa niin kuin siihen viitaten, mutta tästä vaan niin kuin ei löytynyt enää mulla mitään uutta, mutta tuossa varhat puolet kuitenkin vetää Sam Rockwell ja Alan Rickman kuitenkin mun mielestä loppuun. Martin Freeman ja Joy Deschanel omissa rooleissaan ihan ok, mutta tota, vähän tästä puhuttu semmoinen niin kuin semmoinen kunnon niin kuin hauska huumori, ja totta kai Stephen Fry, ketään muuta ei voikaan kuvitellakaan Linnunkirjojen käsikirjan ääneksi kuin Stephen Fryta. Tänä päivänä ehkä siihen voisi varmaan ehkä liitata vaikka jonkun, ehkä tota ton, mikä tää, Would I Lie to You, tämä juontaja tyyppi. Se on ihan mielenkiintoinen valinta. Hoodwinked, eli tämä joku punaehkokomedia, missä selvitellään kukaan joku murhatapauksessa alussa on silleen niinku, että en muista tätä leffa ollenkaan, mutta muistelisin, että tässä olisi jotakin hauska juttuja ollut mukana. The Longest Yard, ehdottomasti näitä vielä semmoisia oikeanlaisia, oikeamman tai kun ok tuntuisia tota Adam Sandler-komedioita, missä on mukana liuta kovia nimiä mukana painijoiden ja ex-tota jalkapallopelaajien tota lisäksi, amerikkalaisen jalkapallon tietenkin. Sitten Capote. Mä menisin laittaa Capote, mutta mä en ole katsonut sitä elokuvaa pitkän aikaa, mutta se mitä tässä leffasta mulle kuitenkin on käteen jäänyt on se, että miten oikeasti Hoffman oikeasti siis
Felicia Huffman oikeasti on niinku semmoinen näyttelijä, joka oli niin todellinen kameleontti. Ja se kuitenkin osoittautui siitä, että se saa päätö mukaan tähän Sampersonko on tähän Mission Impossible 3 elokuvan Pikesin rooli, mikä oikeastaan oli täydellinen valinta. Missään niin kuin, mitään niin kuin sen enempää sanomattakaan. The Pacifier, eli Vin Dieselin tämä lasten elokuva Disneyn kautta. Oikeasti viihdyttävä elokuva. Ei mitään huonoa sanottavaa sen verran, että loppu mulla on vähän taas vähän pimentoa, mutta kuitenkin tässä on ihan hauska katsoa, kun Vin Diesel tekee pandatanssi. Aivan loistava kohtaus. Thank You for Smoking on näitä Ivan Reitmanin, eli Jason Reitmanin Jason Reitmanin ensimmäisiä tuotoksia. Päätävissä oli hän ensimmäisiä elokuvia ylipäätänsä. Ja mä oon tämän nähnyt varmaan kerran. Ja tää oli semmonen oikeesti vähän tämmönen pieni satiirinen niin osuma tämmöstä myynnistä ja sun muuta, mutta ehkä niinku semmonen leffa, mikä oikeesti vaatii multakin varmaan ehkä lisää katselukerran, mutta sen mä ainakin muistelisin, että tässä oli hyvä määrä niinku isoja nimiäkin mukana niinku esikoisohjauksen, kun miettii muun muassa J.K. Simmons ja toi Rob Duvall ja oliko Rob Duvall mukana? Mä en muista tarkkaan. Taisi olla vissiin Duvall, tai sitten Elliot näytteli vissiin sen tupakkamainoksen entisen mannekiinihahmon roolin ja sun muuta. Mutta taisi olla muistakin ehkä Rob Lovekin tässä mukana kanssa, olen väärin muista. Mutta se on kuitenkin muista. Pääosa näytteli Aaron Eckhart, joka sitten jälkeen sitten päätyi mukaan yöritarin ja tähteys on siinä sitten eteenpäin. The Island on Michael Bay näitä elokuvia, eli mun mielestä The Island on ehkä aliarvostettua Beitä niin kuin pitkän aikaan, niin kuin tuohon aikaan, kun miettii, että hän ei oikein tehnyt mitään muuta varmaan ennen kuin mun on ollut sitten nämä Transformers-elokuvat, mutta kuitenkin tämä oli semmoinen, niin kuin, että jes, tämä oli niin kuin, tosi niin kuin semmoinen hyvä skifi-trilleri. Herbie Fully Loaded, mikä on tämä näitä riemukupla-ribuutteja, uudelleen katsottuna, it's really bad movie. Really weird ja niin kuin oikeasti tosi outoja castingia, kuten niin kuin tyyliin Lindsay Lohan ja Matt Dillon ja Michael Keaton, niin kuin, seriously, what? A Devil's Rejects on mun mielestä Rob Zombien paras elokuva tähän päivän mennessä, vaikka mä en välitä nyt niin kuitenkaan kovinkaan paljon hänen aikaisemmista tulevista tuotoksista niin paljon, mutta Devil's Rejects oikeasti on niin kuin täyttänyt annaa meikäläisenkin niin kuin makuun, vaikka se on hyvinkin rakopitoinen teos, mutta siinä on vaan jotakin, joku vaan klikkaa tässä perheessä kuitenkin tämän elokuvan sisällä, että en tule välttämättä katsomaan tätä 31 elokuvaa, tai mä en muista mikä se on se jatko-osa tälle elokuvalle, mutta kuitenkin tämä mulle tähän kuitenkin jo tähän asti jää, koska mä olen kuitenkin nähnyt House of Thousand Corpses, olen nähnyt kuitenkin, mutta silti. The Exorcism of Emily Rose on nähty. Siitä mä tykkäsin. Se on oikeasti aika mielenkiintoinen elokuva, että se tutkitaan muun muassa tämä manaus oikeusteitse läpi kanssa, niin se on mielenkiintoinen tämmöinen prosessielokuva. Ja hieno esikoisohjaus Scott Derricksonilta, joka teki muun muassa myöhemmin sitten elokuvat Black Phone ja Doctor Strange elokuvat. Tai elokuvan korjaan. Sitten on Just Friends, mikä on Ryan Reynoldsin tämmöinen pölhö romanttinen komedia, mikä oikeasti on hyvinkin unhinged elokuva, mutta on tässä muutamia asioita, mistä mä tavallaan tykkäsin, mutta yksi pääosa casting oli mun mielestä aika heikko valinta, mutta siellä on kuitenkaan Amy Smart tai Ryan Reynolds itsestään, vaan tämä Chris Klein, mikä oikeasti sopinut tähän Evil Boyfriend rooliin millään tavalla mun mielestä, niin kuin, ei mitenkään. Jos otetaan muutisia rooli, jos me kaavaillaan, niin ehkä varmaan joku semmoinen, joka niin oikeasti pystyy näyttelemään tommoisen roolin. Mä rupesin miettimään, kuka siihen voisi sopia. Elokuvan aikana mä rupesin miettimään, että that guy could be good one. Mä en muista tällä hetkellä vaan nimeä, mutta kuitenkin tuli mieleen vaan, että se voisi olla tuo tyyppi. Broken Flowers oli mun ensimmäisiä Jim Jarmusch elokuvia, mitä mä koskaan näin. Ja Bill Murray on roolissaan kuitenkin, vaikka se listalta kuitenkin puuttuu tämä elokuva mulle top 10, niin loistava elokuva loppupeleissä kuitenkin oli, mutta jotenkin tässä elokuvasta kuitenkin jää vähän pientä pimeöntoa mulle kuitenkin.
liittyen siihen, että tuota keltainen ruusu kuitenkin oli tullut ja sun muuta, mutta tässä oli mielenkiintoisia tota noin, niin naispääosan suorituksia, muun muassa Sharon Stone ja Tilda Swinton mukana kanssa tässä näin, mutta enemmän mä tää kuitenkin tässä, niin kuin, tässä lopussa kuitenkin enemmän rupesi näkymään niin kuin tota, ton Murray niin kuin tämmönen vaikutus niin kuin tämmösen draamapuoleen kuitenkin, mutta mun mielestä kuitenkin edelleen Murrayn paras niin kuin draamasuoritus kuitenkin on tässä Lost in Translation -elokuvassa ehdottomasti. Sitten on tuli nähty Disney Plusin kautta Cheap and Bloody Dasan 2, eli Villitusina 2, It's Pretty Fine. Fun with Dick and Jane, ehdottomasti kärjen tämmöisiä niin kuin vähemmän huomioon näitä komedioita, jonka itse asiassa kävin katsomassa teatterissa asti, ja tämä oli muuten oikeasti aika hauska leffakin, että tätä pystyy kyllä katsomaan niin kuin vähän paljon sitten. Four Brothers, eli neljä veljeä, missä on mukana Anthony Mackie, ei Anthony Mackie, kun tuo Mark Wahlberg, Under the 3000, ja sitten toi tämä Garrett Hedlund ja toi, no, se on muun muassa Fast and Furious-elokuvissa, toi Tyrese Gibson. Mä olin nähnyt tämän elokuvan kerran vissiin, mulla odottaa se tuolla omaa vuoron tuolla vielä hyllyssä. John Singleton, Rest in Peace, niin tosissaan teki tämän elokuvan. Ja tämä oli oikeastaan aika mielenkiintoinen tämmöinen jengielokuva, missä niin kuin neljä tämmöistä eri tota, noin niin, rodun edustavaa veljeä lähtee kostamaan tota äitinsä kuolemaan. Muistan, näyttelikö tämä äiti joku tosi iso nimi, tässä on ollut vissiin. Se ei ollut June Squigg, vaan olisi ollut vissiin joku sellainen niin kuin merkittävä nimi kuitenkin jollakin tavalla. Flight Plan on Jodie Fosterin tähdittämä tota, tämmöinen trailer lentokoneessa ja vähän niin kuin semmoinen leffa, että not good. Sama muun muassa voisi sanoa elokuvasta Bewitched, jonka mä olin nähnyt kerran ja voin sanoa, että mä en muista leffasta kuin muutaman cameo roolin ja that's about it. Sitten Miskovis 2, mä tykkään ekasta valtavasti. Mä olin niin silent fani oikeastaan ekaa leffaa kohtaan. Kun mä katson tämän jatko-osaa, niin mä olin, oh no. No, Sandy Bullock on loistava koomikonkin, tai kuitenkin tämmöisessä koomissakin rooleissa, ja ehdottomasti ekassa Miskoviksessa hän on aivan loistava. Mä tykkään hänen kaatuiluistaan tästä poikamaisesta asiasta, niin kuin tämmöisestä, like a guy, like girl act like a guy niin kuin roolista, että mä tykkään sen asenteesta sun muusta. Joskus mä pitää itsestäkin paljastaa vähän muitakin puolia elokuvien suhteen. Kyllä se kestää tämä, tulee tota, tämä tokkympi näyttö, mutta kyllä se kohta puoli tulee sieltä, monttakaa vielä, tässä nyt on muutama elokuva vielä edessä. Upoi. Mutta hei, tämä on mukavaa tehdä tämmöitä vaihteeksi, niin ei tarvitse aina olla samanlaista settiä kuitenkaan joka päivä. Tai kuitenkaan joka viikko, nimittäin oikeastaan perjantain lauantaina saatte taas Annuksen teatterin arvostelut. Wolf Creek tuli nähtyä DVDn kautta ja mulle leffa niin kuin vähän tavallaan silleen, niin kuin jäi pois mielestä ja kind of fine trilleri mun mielestä From Down Under. Sitten tuli nähtyä Brothers Grimm, mun mielestä näitä Gilmi-leffoja, mikä niin oikeasti it's kind of forgettable movie. Samoin muun muassa Elektra on kind of forgettable. Amityville Horror, mä muistakseni taisin ehkä mieltyä siihen elokuvaan jollakin tasolla. Good Night and Good Luck on, siis siinä niinku oli niinku semmoinen leffa, mikä niinku herätti meikäläisen kattoon tämmöisen niinku hyvinkin historiallisesti pohjautuvan teoksen kanssa. Doom, well that was Doom before, en tykännyt yhtään. Doom on yksi huonompia videopelielokuvia, mitä on koskaan tehty, vaikka siinä on mukana se first person shooter -kohtaus, mutta leffa on muuta niinku se. Land of the Dead, mun mielestä Romeron hieno päätösosa tälle Of the Dead-saagalle. Mulle on suosikki tästä saagasta Day of the Dead, mä tykkään sitä aika paljon. Kyllä Dawn of the Dead kuitenkin menee kanssa, mutta Day of the Deadissä kuitenkin mun mielestä oli paljon paremmin meininki ja fiilis kuitenkin mukana ja hyvä tehostelu. Zorron legenda, I hate that movie, I don't like that movie at all. Mä olen ensimmäisen Zorron fani alusta niin hautaan asti ja tota noin, niin tää kakkonen vaan niinku
ei mitenkään toiminut, ja vaikka kuitenkin Lone Ranger teki tästä tämän leffan lopun, niin kuin tämän leffan lopusta paljon paremman version, ja se kuitenkaan sekä, sen, sitä leffa kuitenkaan parantunut sen enempää. Mutta Sorry Legenda menee niin kuin ihan mulla niin kuin semmoiseen kaartiin, niin kuin, että don't like it, I don't wanna watch it again. Are we there yet? Kind of forgettable. Hide and Seek. Well, that was a twist. Son of the Mask. Oh. Mä olin nähnyt tämän leffan noin 3 kertaa. Ja voin sanoa sen, kun mä katsoin sen 3. kerran, sanoin pari vuotta sitten uudestaan, niin, se oli sitten vuosi sitten uudestaan, niin it is really bad movie. Niin kuin tyyliin, mitä ne sanoi leffan teollisuus niin kuin aikaiseksi. Ja Jamie Kennedy oikeasti kilahti siitä, kun leffa ei arvostunut tarpeeksi. Dude, it's a criticism. You can have it. Thailand on toinen kiljelmiteos kuitenkin sieltä vuodelta, mikä mun mielestä toimii tosi hyvin, että senkin näkemisestä on mulla aikaa, mutta kuitenkin muistan tiettyjä visuaalisia niin kuin ilmiöitä elokuvan sisältä. The Weatherman yllätti positiivisesti itseni. Hienon suorituksen tekee Cage, joka ei niin oikeasti ollut semmoinen mikään niin kuin unhinged Cage, vaan niin kuin tämmöinen hyvin niin kuin jalan maassa niin kuin seisova kaveri, joka käytännössä katsoen kokee niin kuin kaiken niin sanotusti, niin kuin, että kaikki on häntä vastaus muuta. Michael Caine näyttelee hyvin hänen isänsä roolin. American Pie, Bandcamp. Tallinnetut, niin tässä niin kuin vaiheessa mä kerron poistaa, että kyllä se, niin kuin se alkuperäinen trio oikeasti pärjää hyvin. Unohtamatta kuitenkaan luokkakokousta, mutta kuitenkin. Niin. Unleashed, eli Danny the Dog on mun mielestä Jet Liin hienoimpia action kautta draamakuvia, missä muun muassa sama elokuva-aikana sisällä loistaa muun muassa Bob Hoskins ja Martin Freeman. The Dukes of Hazzard. Mä oon vähän kaksitakoinen tämän elokuvan kohdalla. Muuten tää on hauska, mutta muuta vähän niin turha. Tämmönen niin sanottu oma version tästä TV-sarjasta, mikä tehtiin vuosia sitten, joskus ehkä luvun aikana. Ja Knoxville ja Sean William Scott on rooleissaan aika hyviä, mutta Jessica Simpson, not a good one. Jopa Willie Nelsonkin on vähän silleen, okei, mutta Burt Reynolds oli tossa ajassa niin vähän silleen, I can do whatever I want, I would have been in Adam Sandler movie or whatever. Valiant, kyyhkyskuva, animaatio kyyhkysleffa, niin sure. En muista mitään leffasta. Oh my god, XXX State of Union. That was a bad one. Siis tätä niin kuin oikeasti tuska kaahtui uudestaan. No, that was a really bad movie oikeasti. Niin kuin, seriously, that was a really bad action movie. Se on ensimmäinenkin vähän semmoinen, että siinä on muutamia asioita, mistä tavallaan tykkään, mutta this was just really bad oikeasti. Pitkään kun näitä vielä tulee näitä elokuvia, come on, stop it already. Salama Seepar tuli nähtyä. Deus Bigolo, European Gigolo. The Ringer. Tykkään oikeastaan. Ihan semmoinen, vaikka se on vähän semmoinen leffa, mikä niin saattaa kyseenalaisesti loukata tiettyjä ihmisiä, mutta täytyy sanoa, että leffan loppu on vähän semmoinen aika nice, voisi sanoa näin. Hyökkäys poliisiasemalle 13 remake, ihan fine. The Fog, tai Fog. Ugh. White Noise. Aika unohdettava elokuva suoraan sanottuna. Santa Slay. Mä olin vähän silleen, että kokeilen tätä uudestaan ja it looks amateurish as hell. Mä olin, oh my god. Ainoa leffa, mikä leffas toimii on Goldberg tästä Pukien roolissa, mutta not a good movie. I don't like it anymore. Keeping Mom. En muista, jää vähän ulkopuolelle. 2001 Maniacs, muistan vain tiettyjä paloja sieltä täältä, mutta ehdottomasti semmoinen kunnon redneck-kauhu. The League of Gentlemen's Apocalypse, olin jonkun aikaa tämän sarjan fani, mä tykkäsin näistä hahmoista, mitä nämä 4 tyyppiä näyttelin, mutta elokuvallisesti tämä elokuva oli vähän semmoinen aika hutikutin, mutta there were some parts I kind of didn't like.
Mutta Saarinen on kuitenkin paljon parempi. Ne Töpsin niin enää se kauppia, että ne on kyllä lemppari tehottomasti mulla. Sitten yhdeksäs komppani oli teatterissa nähty kokemus. Mä näin sen pienessä salissa, mä muistan sen, ja se oli ihan tämmöinen niin extempore-katsunta, ja yksi hienompi leffa kokemuksia, mitä on tullut koettua. Sitten tuli nähtyä tämä dokumentti Midnight Movies, missä kertaan näistä keskeinen elokuvista, mitä näin niin tuolla Jenkeisari Festivalilla, pieni dokumentti oli. Sitten suomalaista tosissaan tuli nähtyä Pahamaa. Se on ainoa louhimiesleffa, mitä mä pidän hänen uransa parhaampana. Tulevat, unohdat lukuvat, mutta kuitenkaan tuntumaton sotilas, niin muut tulevat elokuvat sitten menee niin kuin mulla niin, kuin, niin heikkoon suuntaan, että oliko se siinä Valkoinen kaupunki vai mikä taas olikaan, niin no, I hate that ending. That ending made me so mad. Sitten tuli katsottua, no tää on tämmönen, no en sano enempää, mutta mikä tää on tämä, no se meni jo, se on kuitenkin tämmönen, you know, siinä, you know, juttuja. Jähän on päättepisteessä, mulle kiitos. No niin, nyt lopputukisesti kotimaisia, eli katsotaan noin, niin Tyttö sanoi, että tähti tuli nähtyä, muistaakseni ihan DVDn kautta, muistaakseni, ja niin Karhukosken kuvaus ihan hyvä semmoinen, mistä mä tykkään aika paljon, ja tämän kautta tuli tutustuttua Pamela Tolaan, ja Pamela Tola on mun mielestä niin kuin yksi Suomen hienompia naisnäyttelijöitä. Mutta ennen kuin puhutaan näistä yhdestä elokuvasta, puhutaan näistä kolmesta, eli FC Venus tuli nähtyä teatterissa varmaan ehkä kolmisen kertaa. Ekalla kerralla, kun menin kahtoon tätä leffaa, ja no, mä vähän miellyn erääseen henkilöön paikan päällä, ja hän oli tulossa kanssa katsomaan elokuvaa, ja satuin istumaan samalle paikalle vierekkäin, ja not plan anything, mutta kuitenkin leffa oli pieni keskitys yhdessä vaiheessa sitten, niin kuin lopulta katkessa kesken kaiken, se tiivustan siitä, ja sitten poistumme salista, ja no, emme koskaan nähneet, mutta voin sanoa, että oli kyllä hieno tämmöinen kokemus nähdä elokuva jonkun seurassa, jonka kanssa vaan juteltiin jonkun aikaa, niin kuin leffa alkoi, mutta nothing happened, I'm glad, nothing else. Sitten tuli nähtyä Koti-ikävä, vihaan, en tykkää yhtään, leffan loppu on vähän silleen, että mitä hittoa. Ja elokuvan värimaailmakin oli mulle hirveän erottavan katsottavaa, joka johti muun muassa tosissaan siihen, kun mä katsoin tämän Netflixin kautta tämän Dahmerin, niin huomasin, että no, not like it at all. Ja sitten Game Over oli ensimmäinen elokuva, missä mä käännyin Ren Nordinia päin tai niin kuin vastaan, koska mä seurasin kuusikkoa aikana ahkeraan, mä tykkäsin seurasta tosi paljon, mä muistan, kun tätä, oliko tää Roni, oliko tää nimi, hahmonimi Roni vissiin, tai joku tämmönen taas olla, mikä nuori näytetään sarjassa aikana, niin se vissiin tapahtui jotakin. Mä olin huolissani tästä hahmosta ja sun muuta, mutta sitten kun mä rupesin katsomaan tätä elokuvaa, eli Game Overia, unohtamatta kuitenkaan hyvin poikaa, mä oon se, että Reino Nordin ei ole mulle suosikin näyttä enää, mutta sitten tuli nähtyä pitkästä aikaa muun muassa Ganes ja Pahan hauta, ja mä oon se, että okei, Reino, mä olen hyvissä väleissä nyt kuitenkin. Ja sitten päädetään vuosi tähän näin ja sitten, eli tähän elokuvan nimellä Star Trek in the Beginning. Ja tämä elokuva inspiroi mua valtavasti. Senkin takia, että mä halusin kuvata elokuvan tekemistä. Mä en missään vaiheessa päässyt mihinkään niin kuin eteenpäin järven päässä. Mutta kun muuten tänne Äänekoskelle sitten takaisin ja tutustuin SV:hen ja Kalleen. Näihin muihin kavereihin ja ruvettiin, että kun kyhäilemään näitä lyhyitä elokuvia sitten ja saatiin niistä jotakin tehtyä. Mä en muista yhtään, miten mä törmäsin SV:hen, mutta kuitenkin sen muistan, että mä päästin vähän juttuja ja löydettiin vähän niitä yhteyttä sille, mutta en tiedä missä vaiheessa pääsin tekemään elokuvia taas Savolla jonkun aikansa omansa, mutta kuitenkin pyrin ottamaan yhden tämän vuoden aikana vielä sukun vuodessa saada aikaiseksi tätä vaikka joulukuun ajaksi, mutta kuitenkin jo Star Trek in the Beginning oli suuri inspiraatio kehittelemään omia elokuvan ideoita, ja elokuvana se on vähän semmoinen leffa, että mä olin nähnyt sen muutamia kertoja, ei ihan lämpeä mulla varmaan tänä päivänä enempää, mutta jossakin vaiheessa voisi ottaa semmoisen
illan tai päivän tai yön vaikka niin sen uudestaan katselun sitten ja katsoa, lähteekö tuo enää sitten liikkeelle enää elokuvana mitenkään ja sun muuta. Mutta nyt sitten olemme jo välisseet tässä jo noin alle 40 minuuttia kohta, niin päästään sitten itse tähän kyseisen top 10. Jos nyt vaan Letterboxd lataan silleen, no niin, kiitoksia. Eli nyt lähtee sinne tämä top 10 suosikelokuva tältä vuodelta. Ja laitetaan musta tuo, että merkin 40, joo, kuitenkin. Elikäs numerolla 10 on Star Wars Episode 3, Revenge of the Sith. Ja sen takia tää löytyi mulla täältä suosikkivuoden listalta numerolla 10, koska mä olin kotosalla, se oli lauantaipäivää ja mitähän mä olin tekemässä, mä olin varmaan ekataan pelaamassa tai jotakin tällaista näin ja kaveri vaan yhtäkkiä soittaa mulle puhelimeen, että lähdetkö elokuviin? Mä, joo, ihan miten vaan. Mennään katsomaan elokuvaa. Mikä elokuva? Siis, mä en muista oikeasti sanoa, että mitään leffa mennään kahtomaan. Mä kuitenkin muistan, että mennään katsomaan Star Wars. Mä olin, no käydään kahtomassa ja se oli niinku semmoinen niinku ajan niinku heitto niinku kun leffa. Mä katsoin sen, että Star Wars elokuva, okei. Okay. Että niinku se jäänyt sille mieleen. Mutta jostain kummaa syystä vuosien aikana, kun mä rupesin tekemään niin kuin enemmän tämmöisiä niin kuin syvempiä analyysejä niin elokuvista, niin mä itse pystyn antamaan tukeni kaikille Star Wars-leffoille, pois lukien kuitenkin Han Solo-elokuva ja no en mä tiedä, Rise of Skywalker pitäisi kyllä katsoa toisen kerran uudestaan, koska mä en muista itsekään, että onko se näin kuitenkaan niin hyvä elokuva, koska no, whatever. Lassuda on vielä edestään mun mielestä edelleen hyvää elokuvaa. Mä en voi sille mitään, mä tykkään sitä leffasta. Mutta Revenge of the Sithin, kun mä uudestaan katoin tuossa sitten vähän myöhemmin sitten sen jälkeen niin uudestaan itse kokonaisuutena, niin on tää oikeasti hieno elokuva. Siis niin kuin, huolimatta siitä, että vaikkapa niin kuin nämä prequelit eivät ole kaikkia makuun tänä päivänä, ainakaan mun tietäkseni, koska kaikki mitä on tehty tässä samassa Disneyssä, niin kaikki haukutaan saman tien lyttyyn, koska Star Wars is getting old man, you know, or too woke, or let's get cancelled. Joo, Acolyte canceloitiin varmaan sen takia, koska Disneyssä huomattiin, että no, ei jos pitää tehdä tätä sitten kuitenkaan. Mä en ole katsonut sarjaa itse ollenkaan, että mä en niin oikeasti yhtään tiedä, mikä elokuvassa, niin sarjassa saa kaikki niin vihastumaan. Niin kuin, come on, it's a TV show, fictional characters. Lainatakseni Ben Affleckin hahmoa tästä James Bond Strikes Back -elokuvasta. Fictional characters. Niin episode 3 mä tykkään siitä sen verran, koska mä tykkään elokuvan alkupää on tosi hyvä. Keskivaiheella vähän tämmöistä pientä pomppoa täällä, mutta finaali on aivan loistava. Se on synkeämpiä hetkiä Star Wars-elokuvissa, mitä on tehty siihen asti. Ja vaikka mun mielestä George Lucas oli paljon paremmassa päässä silloin vuonna 77 teki ensimmäisen Star Warsin, oliko 78 jompikumpi vai 76, mikä näistä olikaan näistä vuosista, mutta silti kuitenkin hän pystyi tekemään tämmöisen niin kuin Star Wars-leffan, mikä niin kuin sulautui kuitenkin hyvin yhteen kaikkien muiden niin kuin sarjojen myötä. Ja mä tykkään tästä tosi paljon. Mä en tiedä, siis tämä ei ole mun niin kuin suosikki Star Wars-elokuvia niin kuin silleen, niin kuin, että se pääsee niin kuin tyyliin asialle 1 tai 2 tai 3, vaan niin kuin vitos niin kuin tuossa välin maassa vähintään kuitenkin. Ja tästä mulle enemmäkseen mieleen jäi se, että kun piti miettiä, että kuka näyttelee sitä keisaria, niin läpi niin kuin elämäni varrella mä en oikeasti koskaan voisi tajuta, että se olisi ollut Palpatine sen aikana, kunnes sitten ennen elokuvaa mä taisin itse asiassa lukea tästä tämän sarjakuvan, missä Palpatine on se, joka näyttelee tätä. Palpatine on tämä keisari kaiken takana, mä oon sieltä, oh boy. Mutta kuitenkin leffallisesti, kun katsoo leffa, niin Ian McDermott steals every moment in this movie mun mielestä. Ja muutenkin semmoinen niin kuin eeppinen Star Wars-leffa niin kuin kahden muun keskellä kuitenkin. Mun mielestä Pimeän uhka on silleen, niin kuin, että se olisi
se on bad, mutta se on vähän niinku, että siinä on liikaa niinku asioita, mikä ei toimi lopun sisällä, ja kloonien hyökkäys, there are moments, mutta romantinen dialogi, I hate sand, yeah, I hate sand too, I get you boy, no anyway, sitten niin mennään numerolle, 9. Elokuvana on King Kong. Ja aina muistelen niitä hetkiä, kun puhutaan kaverin kanssa elokuvista. En tosiaan nimiä ole mainitsemaan, mutta jos jostakin mä leffassa jotakin sanon tai näyttelyssä tällainen, niin sanon, että Kongi. Ja se varmaan ehkä tarkoittaa sillä, kun se on niin liian jäykkä hänelle, koska hän ei elokuvista kuitenkaan silleen päässyt makuun, mutta en mä kuitenkaan pakota häntä katsomaan elokuvia, mutta jotenkin vaan tuntuu, kun se on Kongi, niin tuntuu vähän niin kuin negatiiviselta, mutta anyway, se on kuitenkin ihan... So, me ollaan niin erilaisia, jos katsotaan tätä videota kuitenkin. Anyway, King Kong tosissaan, mä tykkään 93 versiosta aivan valtavasti, se on ehdottomasti elokuva-alan klassikoita. 76 versio, blää, ihan ok. Mutta tämä versio on hyvä. Tämä on Jacksonin versio, Jacksonin luomus, Jacksonin visio. Ja tämä oli niinku semmoinen mielenkiintoinen tapaus, koska mä menin katsomaan tämän leffan yön myöhään. Tämä oli keskiviikko yön aikaa. Otetaan kello 9-10, kun tämä leffa näkyy tuolla Järvenpään 1-2-3 studiossa. Ja se oli se ykkössali muistakseni, ja se tuntui niin tyhjältä mennä katsomaan sitä elokuvaa, niin kun siellä näkyy paljon yhtään ihmisiä. Mä muistin, että katsoin tämän yläparvelta ja mä olin, että niin kuin, mulla oli niin semmoinen hölmö, niin semmoinen efekti mielessä, niin kuin, miten mä katson leffaa, mutta mä muistan, kun mun isä ja sisko, mikä olisi katsonut tämän leffan, niin sisko sanoi, että se tykkään alusta, mutta se tykkäsi viidekosuudesta. Okei, okay, selvä. Mutta mä tykkään tästä versosta. Sanotaan jonkun sen pisteeseen asti, mutta tämä niin oli mulle semmoinen Peter Jackson-leffa, mikä niin antoi semmoisen niin enemmän semmoisen arvostuksen kuitenkin hänessä niin tekijänä, koska saman vuoden aikana, kun mä menin tuonne Järvenpäähän ja tutustuin tähän kouluun näin näitä elokuvia teatterin kautta, niin mä muistan, kun menin katsomaan tosissaan makuun, niin sitten jotakin elokuvan vuokrauksia. Mä rupesin huomaamaan leffa, että noin niin tässä hyllyssä, missä lukee elokuvan nimet kuten Brain Dead ja Meet the Feebles ja Forgotten Silver ja mikä se on, Bad Taste sun muut. Mä sanoin, että no Peter Jackson elokuvia, okei. Okay. Eli se teki nämä leffat ennen Lord of Ringsia. Okei, okay, go figure. Mutta niin joo, King Kong, mä tykkään tästä versiosta ja ehdottomasti seikkailuelementit toimii hyvin ja se, että pystyy Jackson pystyy hyödyntämään omaa niin kuin maata, eli koulutus Seelantia niin kuin valtioita pystyy niin kuin hyödyntämään niin kuin kuvauksellisesti, että hänen tuskin tarvitsisi niin kuin matkustaa niin kuin tyyliin mihinkään niin kuin Amerikan puolella, koska hän kuvasi muun muassa Seelannissa, kuvasi just nämä alkupääelokuvat, mutta muun muassa tuon Frighteners-elokuvan ja nämä tosissaan Hobbitikin jälkeenpäin, sitten ne muun muassa Lord of Rings ja King Kong, niin hänestä oikeasti huomaa, että hän pystyy hyötykäyttämään tämmöistä, pystyy hyötykäyttämään niin kuin omaa maataan niin kuin niin kaikissa elokuvissa niin kuin loppuun asti. Et saa nähdä, mikä on seuraava projekti Peterilta. Mä odotan, että seuraava elokuva on semmoinen, mikä on niin kuin, hänen ohjelmana kuitenkin hyvää, mutta en malta odottaa ensi vuoden Lord of Ringsin tätä Gollum-tarinaa sitten, jonka muistaakseni taitaa ohjata Serkis, jolle väärin muista. Sitten numero 8 on Tim Burtonin Corpse Bride. Ja tosissaan kun tuon vuoden aikana tuli Burtonilta tuli tämä Jalen Suklaatissa, tuli muun muassa tämäkin elokuva, ja mä näin tämän teatterissa, ja tämä niin oli semmoinen näitä stop motion animaatioelokuva, mistä mä tykkäsin heti saman tien. Mä tykkään uudestaan, kun tätä kahtoi, niin mä tykkään tästä tarinasta, miten oudon niin kuin pitkiä nämä hahmot ovat, ja sitten se, että tässä tarina itsessään toimii just sillä, että kun tämmöinen sulho, joka tosissaan pakenee tämmöisen rikkaansa muuta sisältä tuonne
metikkoin ja niin löytäisi tämmöisen puun oksasta, että no, annetaan tälle nyt sitten vaikka tämä sormus sitten, niin ei siitä vaan tämmöinen raatomuorisen herää sieltä sitten, ja no niin, me ollaan naimisissa. Okei, okay, that's fine. Mutta se on hieno kuitenkin elokuva aikana sitten niin kuin, tavallaan tarina sitten vähän niin kuin nousee niin kuin eteenpäin sitten ja tulee lisää kerroksia tarinan sisällä ja sitten paljastuukin tietenkin asioita liittyen tähän alkuperäiseen raatomuorisen elämään, niin mä olen se teemo oikeasti, mitä hyvä tarinan kerrontaa. Ja tää on mulle niinku semmonen Deppin niinku hienompia suorituksia missään niinku leffassa pitkän aikaa ennen sen jälkeen sitten ja tästä niinku huomaa Burton, niinku, Burton pystyy luomaan tämmösen elokuvia ja sen aikana, ton jälkeen mä mietin ja samoin muun muassa Dark Shadowsin yhteydestä, missäköhän vaiheessa Tim Burton voisi tehdä jotakin Addams Family liittyvää ja hän on tehnytkin Wednesdayn. Mutta sitä ennen kuitenkin mä ajattelin, että miksei myöskään Tim Burton olisi voinut tehdä edes jossakin vaiheessa elämän vartta ilman, että olisi tehnyt mitään niin kuin Alice in Wonderlandia tai Dumboa tai tämmöisenä. Miksi hän olisi voinut tehdä stop motion animation elokuvan Addams Family? Siinä olisi ollut koko hieno, kokonaisuudessa hieno konsepti oikeasti. Mutta kuitenkin Corpse Bride on tosi hieno ja mun ehdottomasti mun suosikevuosia niin kuin teoksia kuitenkin. Numero 7 kuitenkin, vaikka Corpse Bride kuitenkin tykkään tosi paljon, mun historia kuuluu Aardmanille. Ja mä olen suuri Wallace & Gromit -fani, mä tykkään näistä kaikista lyhyistä elokuvista, paitsi ehkä toi Close Shave on mulla vielä semmonen, mistä mä en ihan niin paljon tykkää, mutta se on kuitenkin asioita, mistä mä tykkään niin kuin sisällöllisesti, mutta esim. Tää eka, missä ne matkustaa raketilla kuuhun etsimään juustonpalasta. Mä tykkään siellä siitä lyhäristä tosi paljon. Väärät housut on mun ehdoton suosikki seikkailu näiltä kahdelta. Se on vaan niin absurdia kahtoa, niin tämmönen pigminen murtovarasto tai noin, niin pyrkii aiheuttamaan pientä kaaosta. Ja etenkin sen lyhärin loppuun se junan takaajakohtaus on mun ehdottomasti suosikkeen hetkeä, kun missä animaatioelokuvan historiassa. Mutta Wallace & Gromit The Curse of the Were-Rabbit oli teatteriversiona ihan mielettömän hyvä. Ja uudelleen katsottuna mä tykkään näistä tosi tosi paljon. Ehdottomasti viitoksen kaikkiin tämmöisiltä hirviöelokuvien klassikoihin mukaan lukien King Kongin Godzilla sun muut on hauskoja seurattavia. Mutta muutenkin tykkään tästä leffasta tämmöisestä, että annetaan tähän niin kivaa pientä semmoista niin pilaa tämmöisestä niin trillereistä, niin kuin tyyli Hitchcock tai tälleen näin. Mutta ehdottomasti leffan parasta päätä kuitenkin edustaa tämä pahiskunta, jos tosissaan tämä pahiksen rooli näin, hän näyttelee Ralph Fiennes, joka on roolissaan aivan mielettävän hauska. Mutta tämä on niin kuin mun suosikki näitä tämmöisistä näistä vaha-animaatioelokuvista. Ja tästä oikeasti niin kuin huomaa, miten vaikka niin kuin pystytään tekemään käsin piirrettyä ja animaatiota, tehdään tietokoneella kaikkea hauskaa, mutta on se oikeasti komeeta nähdä, miten oikeasti vahaa pystytään hyötykäyttämään tämmöisen tarinankerrontaan ja sun muuta. Joo, ja tämä oli muistaakseni yksi Pierce oli se viimeisimpiä esiintymisiä Wallacen roolissa, niin kun hän menehtyi 2011 vai oliko vähän myöhemmin kuitenkin tasolla. Anyway. Numerolla 6 on sitten David Cronenbergin ohjaama History of Violence. Ja mä näin tän ensimmäistä kertaa vissiin DVD:nä ja niin mä en ole siihen asti nähnyt mitään Cronenbergilta, en edes Flytakaan, ja saatikko muun muassa Scannersia tai Videodromea tai tämmöistä, en ole vielä nähnyt kertakaan niitä en olekaan häneltä silloin siihen aikaan. Niin mä katson tämän sitten ja tämä oli niinku semmoinen ehdottomasti semmoinen niinku hienohko koostotarina siinä mielessä, että tässä niinku, miten mä tässä kuvailisin tämän sanoista elokuvan. Tässä niinku hyvin itää tämä leffa sinällä tämmöinen sanottu paha entisyys koko ajan. Ja vaikka tämä Tom, mä en muista mikä tämä sukunimi, tämä hahmo, niin mitä tuossa se näytteli, toi, mä saan tämän meidän päähän, oltakaa nyt tämän, nyt Viggo Mortensen, niin kun se pysäyttää ne kaksi gangsteria siellä kahvilassa, niin se tulee kaupungin sankari, jota hän huomioidaan muun muassa muuallakin asti, aina hänen veljensä asti, niin
siinä vaiheessa, kun hän paljastaa niin kuin oman niin kuin todellisuutensa niin kuin itsestään ja se rupeaa eskaloitumaan muun muassa perheenkin sisällä, niin siinä vaiheessa oikeasti huomaa, miten, minkä takia Cronenberg lähtee tekemään tämän elokuvaa. Ja tässä nyt ei ole silleen, niin kuin mitään niin raakaa kohtaavissa, mutta voin sanoa, että väkivalta oli kyllä tässä aika niin kuin Cronenbergin tyyli, niin kuin just tämmöistä niin kuin ultraväkivaltaa melkein niin kuin pienosmuodossa kuitenkin. Mutta tosissaan se, että kun leffa lopussa William Hurt, Rest in Peace tosissaan, niin sai Oscar-ehdokkuuden omaa sivuroolissa, niin mä aina ihmettelin minkä takia, mutta kun sitä roolia kahtoo, niin I can see why now. Mutta tää on oikeasti hyvä tiivis teos ja Murtaisen tekee hyvää suorituksia. Maria Bellon kanssa omassa roolissa on hyvää. Mä muistan, kun tätä poikaa näyttelee, mutta se on kuitenkin semmoinen, josta tuli aika suuri nimi jossain yhdessä vaiheessa. Mutta muun muassa Ed Harrison tässä roolissa tosi hyvä. Mä muistan, kun joku, tässä on video, missä joku pitää jotain pressitilaisuutta, jossa on pressitilaisuus, missä mukana on Ed Harriskin, niin vissi joku toimittaja heitti jonkun tyhmän kysymyksen häntä kohtaan, niin jolle väärin muista, niin Ed Harris heitti tätä sitruunan palalla päähän. Mä olisin, ask right questions, people. Ask the right questions. Mutta kuitenkin tykkään History of Violenceista ja tämä on ehdottomasti Cronenbergin parhaimpia elokuvia niin kuin myöhemmältä ajalta, koska mä yritin katsoa tätä Crimes of the Future elokuvaa, niin not a good movie, didn't like it at all. But anyway, odotin kuitenkin leffaa, mutta joskus vaan kaikki odotukset eivät pysy täyttämään kaikkien odotuksia kuitenkaan. No sitten päästään top 5:een. Ai. Nimittäin 2005. Ennen kuitenkin sitä vuotta kuitenkin. Me saatiin kuitenkin edes vuonna muutama semmoinen hyvä sarjakuva ylläri mukaan, mutta tää on niinku semmoinen vuosi, mikä muun muassa kruunautuu sitten vuoteen 2008 astikin, koska vuonna 2005 me saatiin ainakin minun mielestäni kolme hyvää sarjakuvaan pohjautuvaa elokuvaa. Ja ensimmäinen niistä on numero 5, eli Sin City. Ja Sin Citystä mä muistan jotakin lukenen, että tätä leffa ollaan tekemässä. Vissi luin tämän MovieWebin kautta tämän uutisen. Ja mä menin meidän paikalliseen kirjastoon. Ja mä muistan ainakin sen, että mä löysin tämän kirjaston meidän paikallisen kirjaston kautta. Ja mä luin näitä aika tiuhankin tahtiin. Ja ostin muun muassa järvenpääläisestä kirjakaupasta. Ostin muun muassa näitä itselle kanssa talteen. Mä en koskaan lukenut niitä muita liittyen näihin sarjakuviin sitten. Ja esimerkiksi Kaiken takana on nainen. Mä en koskaan lukenut sitä aikaa ollenkaan. Mutta mä en tosissaan Sin Cityä nähnyt teatterin kautta, mutta mä näin tämän kuitenkin sanotaan, että kautta. Ja tuli kaverin kautta tosissaan sitten, ja tää on edelleen niin kuin sarjakuvalokuvien mestariteoksen mun mielestä. Tässä niin oikeasti näkee, miten Robert Rodriguez, joka on tehnyt tosissaan Elmarin ja Desperados ja muut elokuvat, niin hän ei, niin kuin, ei tehnyt elokuvia niin kuin semmoisella niin kuin kallilla tuotannolla, että sen hän pystyy luomaan visuaalisen ympäristön ihmisten näyttelijän ympärille ilman, että se olisi voinut rakentaa mitään lavasteita kuitenkaan sen ympärille, koska lopun aikana huomaa, miten jotkut paikat ovat niin kuin lavasteita, esimerkiksi tämä baari, missä työskentelee Jessica Alban näyttelemä hahmo ja sun muut, niin mutta muut osat niin kuin leffasta niin kuin on tehty green screenia myöten, se oikeasti näkee siitä. Ja kun tätä leffan tähtikarttaa niin miettii, niin tätä löytyy Michael Madsen, Bruce Willis, Powers Booth, Jessica Alba. Totta kai Bruce Willis löytyy ja mutta muun muassa Michael Clark Duncan ja Sampras, joka näyttelee tätä Ashokaa näyttelee, mä muistan mitään hänen nimeä tarkkaan, mutta kuitenkin sitten mun tosissaan Jessica Alba tietenkin ja Mickey Rourke oli ensimmäisen kerran, missä mä näin ekan kerran näin missään niin elokuvassa hänen tässä näin ja voin sanoa, että Mickey Rourke teki muuhun aikamoisen vaikutuksen, nykyään hän tekee toisenlaisen vaikutuksen eli kyllä ne kuoret pärjää, älä ota ne aina kaikki leffoihin mukaan kuitenkaan. Muun muassa Nick
Stahl, joka oli mukana tässä T3:ssa, niin tekee mun mielestä aika hyvän suorituksen tässä Yellow, you know, roolissaan. Ja tota noin niin toi ketä tässä on muutakin mukana? Elijah Wood on tässä omassa hiilisessä pikkuroolissaan hyvää. Muun muassa Rutger Hauringin tutustunut tämän leffan kautta, vaikka on kuitenkin pieni rooli kuitenkin häneltä, mutta Sin City on puhtaasti semmoinen niin visuaalisesti komea tämmöinen film noir, tämmöinen action thriller rikosjuttu, missä oikeasti löytyy monia hienoja kerroksettaisia tarinoita kaikista näitä eri haamoista, ja mun niin suosikin niin nousee ehdottomasti tämä keskimmäinen tarina, missä on Clive Owen ja tämä, mä en muista, onko se mikä se on sen näyttelevä hahmo, toi se ei ollut Clyde, vaan mikä se oli sen hahmon nimi, mikä on tuommoisen toiminnin tämmöisen niin valoinkuvan hommana muistakseni, ja se tosissaan sitten upottaa Benicio del Toron päätä niin vessanpettöä myöten, niin se mulle jäi mieleen silleen niin mielestä leffasta, mutta se keskimmäinen tarina on mun jaottomien suosikki, ja sinne niin oikeasti on toimiva niin kuin puoli muutenkin, mutta sitten sen jälkeen niin mulla tulee se Marvin tarina, ja sitten se viimeinen tulee tämä Bruce Willis ja Jessica Alba tarina siihen perään sitten. Mutta joo, mä tykkään Sin Citystä aika paljon, ja jatkoon kun katso, niin it's fine, siinä on pari hienoa tarinaa, mutta loppupeleissä on vähän semmoinen, että näin kyllä vaan, mutta sitten Frank Miller yritti vuonna 2008 samaa temppua sitten omalla elokuvalla, eli Spirit ja no, missä se on se pilli? Sitten numerolla Fyra löytyy V for Vendetta, eli V niin kuin rikosto. Ja ennen elokuvaa mä ostin tämän Alan Mooren ja Dave Gibbonsin tekemän kirjan paikallisesta Järvenpään kirjastosta. Mä luin tätä puoleen väliin asti ja lopetin, ja sitten mä ajattelin, että mä menen katsomaan tämän leffaversion tästä sitten, ja wow, näin teatterissa tämän version, ja olihan tämä tyrmäävä hyvä leffa. Tuohon aikaan mä en kuitenkaan pysynyt perille, mikä elokuva juoni tavallaan oli, mutta mä kuitenkin tykästyin tämän elokuvan visuaalisen ympäristöön ja sun muuta, mutta tämä on kuitenkin siinä mielessä erikoinen leffa, mistä mulle ainoastaan mieleen jää tämän leffan loppuun, missä rätetään parlamentitalo. Se oli, niin oli jotakin niin täysin, mutta mitä mä en ole missään leffassa niin moneen vuoteen. Ja uudelleen katsotuna tämä leffa on niin kuin täyttä rautaa joka vuosi. Niin mä katsotaan, pyrin katsomaan tämän joka vuosi niin kuin Remember of the 5th November. Pyrin katsomaan saman vuoden, saman päivän aikana. Ja tästä niin kuin mulle mieleen jää enemmän toi tarinankerron lisäksi mulle mieleen jää tämä itse hahmo, eli V, jota näyttelee ja ulkoisesti näyttelee muistakseni toi tyyppi, joka näyttelee, joka piti näytellä tätä Wolverinea, vaan oliko joku toinen näyttelijä, mutta kuitenkin äänellisesti kuitenkin näyttelee toi Hugo Weaving, joka on sitten pärjäs roolissaan aika niin kuin hyvin loppuun asti kiitettäviin paperin kuitenkin. Ja Natalie Portman omassa roolissaan on myös hyvä. Ja Stephen Fry tekee hauskan koomisen roolin tämmöisen vähän niin kuin Benny Hillmäisenä Telkson juontajana. Ja John Hurt niin kuin näyttelee niin kuin tämän elokuvan niin sanottua tätä isoveliä, joka sitten valvoo tätä byrokraattista toimintaa sitten Lontoon sisällä. Mutta joo, tämä on niin kuin semmoinen leffa, mikä niin kuin välttämättä ei tosissaan kaikille pureudu, mutta tämä niin kuin on semmoinen leffa, mikä niin kuin olisi tarvittavana tämmöisenkin päivään niin kuin mun mielestä niin kuin tämmöisen päivän elokuvien varten. No niin, numero 3 on tosissaan seuraava sarjakuvaleffa, ja tosissaan niin mä olin vasta menossa Järvenpäähän, mä yhdessä vaiheessa pääsin takaisin Järvenpäästä ja niin kuin lomille sitten, ja saman vuoden aikana tosissaan sitten, ja mulla on ollut tähän kaveri ollut monen vuoteen mitään yhdeltä, me ollaan nähty monen vuoteen missään tilanteessa. Hänen kauttaan kuitenkin tutustuu muutamia elokuvia elämäni varrella. Ja hänen on löytynyt tämä Batman Begins -elokuva sitten. Ja mä katsoin tämän ensimmäistä kertaa ja leffa kun ohitte, mä olin, että tämä ei ole oikein mun Batman oikeastaan.
Et mä en oikeasti tykännyt tästä lopusta ollenkaan, kun enkä ensimmäistä kertaa näin tämän leffan. Mut sitten kuitenkin vuosiaista vierähtää ja sitten tuli vuosi 2008 ja ilotettiin tämä uusi Batman-leffa, mikä kantoi nimen Yön Ritari. Ja mä katsotaan, jos tästä vuostakin intoa löytyä. Ja kyllä sitä löytyikin. Mä nimittäin otin kaiken esille tästä Yörtari-elokuvasta. Mä olin innoissani tästä elokuvan tulosta. Ja mä muistan, kun menin kaverille sitten ja meidän piti katsoa, että mä menin katsomaan tämän leffasta tuonne Jyväskylään sitten. Niin olisi voinut pitää vuokraa varmaan tämän leffasta jotain kautta, mutta ei löytynyt edes paikallisessa filmtaunissa tätä elokuvaa, eli me katsottiin jotakin muuta siihen seuraavaa päivää varten. Mutta se tarvitaan sitä vähän myöhemmin, koska nyt puhutaan Batman Begins-elokuvasta. Vuosien aikaa sitten, kun mä tätä leffaa katsoin sitten niin kuin muutamia vuosia sitten, ja mä tavallaan niin kuin löysin vähän niin kuin tämmöistä pientä pohjaa sen elokuvan sisällä. Ja nykyään mun mielestä mä oon yksi parhaita Batman-leffoa, mitä on koskaan tehty. Ja se johtuneen siitä varmaan, mikä takia mä en tykännyt, koska mä en tiedä tästä näyttelystä, kun näytteli Batmania. Mun mielestä paitsi näytti tosi tyyliseltä tuohon aikaan. Ja mä en oikeastaan muutenkaan voinut syttyä niin kuin tämän leffan niin kuin tyylistä kuitenkin, koska mä olin niin iskostunut tämän Burtonin Batmanin kanssa. Niin kuin se on niin edelleen mun suosikin supersankarielokuvia kautta aikoja, niin kuin, siis se ykkönen ehdottomasti. Mutta silti kuitenkin mä halusin nähdä tämän jälkeen. Mä kokeilin, että katsotaan aina kuitenkin miten käy. On tää hemmetin hyvä Batman-leffa. Siis tää niin kuin oikeesti antaa niin kuin realistisemman tai realistisemman kuvan, miten Bruce Wayne tuli Batman. Ja sekin, että tässä nyt näytettiin niin kuin tavallaan semmoinen kunnon rekonstruktio tästä, että miten Bruce Wayne tosissaan menettää vanhempansa ja sun muuta. Ja sitten tosissaan tähän, kun saatiin mukaan paikallisen roolin niin kuin Ray ja Skull ja Linnunperätin loistavia niin kuin valintoja kumpaaninkin. Mutta se, että kun tässä niin kuin käytännössä katsoen niin kuin näytetään, miten Bruce niin kuin evoluutionomaisesti kasvoi niin kuin henkilönä ja sun muuta. Ja sitten kun hän päädyi tähän tilanteeseen, että hänestä voisi tulla tämmöinen symboli, joka pelastaa Gotham Cityn. Mä olin, että oh, this is getting so good now. Mutta siinä vaiheessa, kun hän sunnustautui tähän Batman-symboliinsa, niin siinä vaiheessa mä olen sitten tämmöinen tyyppi, joka tulee aina sanomaan, että jos joku näyttelee jonkun hahmon, supersankarin hahmon, ja jos joku sanoo, joku näyttelee seuraavaksi Spider-Manin tai Iron Manin tai jonkun muun roolin, niin mä oon aina ollut sillä kannalla, että puhutaan muun muassa siitä henkilöstä, jota näyttelee, joka näyttelee tätä supersankarin hahmoa sitten. Ja mun mielestä, vaikka mä niinku tykkään muun muassa Yörtäristäkin ja Begginsistä muutenkin, mutta mun mielestä Christian Bale on hyvä Bruce Wayne. Batmaninähän on aika mun mielestä ok. Et mun mielestä kakkossa kuitenkin vähän hitoisen parempi, mutta tässä ekassa nyt ei ihan silleen pystynyt luomaan samanlaista niinku imagoa, koska sen puvustus on muut, niin Bruce Wayne roolissa kuitenkin hän niinku on tosiaan niinku täydellinen kuitenkin siihen valintaan. Liam Neeson tekee hyvän yllättävän paisroolin. Mä olin niin, että okei, okay, this guy, he trained Jedi, now he's the bad guy. Good choices. Cillian Murphyin tutustui tämän leffin kautta kanssa tutustuin, ja Cillian Murphy tekee pikkuroolissaan aika hyvää vaikutusta kuitenkin. Katie Holmes, ihan ok, love interest. Mutta Michael Caine, a ruby, and a shaysha, a tangerine. Jatko-osasta loistavia aina dialogilosahduksia, niin mun mielestä hän on hyvä Alfred kuitenkin. Kuitenkaan mikään ei vaihda tyyli niin kuin Charles Napieria tai Alan Napieria tai Michael Coffeya kuitenkaan, mutta unohtamatta kuitenkaan Alfred Gimbalin Juniorin. Mutta Kane on kuitenkin mun mielestä ihan ok Alfred, mutta ketään muuta oikeasti ei voinut valita muihinkaan rooleihin sen täydellisemmin, kuten Gary Oldman, Lieutenant Gordon tai sitten tai Commissioner Gordon ja sitten toi Morgan Freeman Lucius Foxen rooli, että brillanttia casting choicea mun mielestä. Ja Batman Begins on nykyään mun suosikin Batman-leffa, että onneksi kannattaa katsoa jotakin elokuvia vähän niin kuin, tai jos oikeasti on hyvä katsoa jotakin leffoja uudestaan, löytää toki sieltä jotain uutta, kuten kävi mullakin ton Constantin kanssa sitten, tuossa päivä sitten kävi. No niin, kaksi elokuvaa jäljellä.
voi, pitkä video, mutta malttakaa loppuun asti vielä. Kakkosella sitten mulla on Munich. Ja tota, mä olin Munichin aikana mä olin silleen, tota, että mä jotakin lehti, mä en arvostellut tästä elokuvasta ja mä että no, en tiedä olisiko tää semmonen leffa, mikä voisi katsoa. Ja tuohon aikaan mä en ole kattonut mitään semmoista niin kuin tosielämän elokuvaa tuohon asti, koska mä näin vasta Schindlerin listan, mä näin tuon vuoden aikana tai sitten joku toinen vuosi siihen perään, koska mä en tiedä mikä noissa elokuvissa silloin mua ei kiinnostunut ollenkaan kahtoa sitten. Ja mut kuitenkin sitten mä halusin kokea tämän tarinan, koska tota, mä en ollut tästä sen enempää tietoinenkaan missään vaiheessa. Ja se, että mä en ohjaa Steven Spielberg, mä olisin, että okei, tässä voitakin ehkä olla jotain tosi niin semmoista uudenlaista. Ja teatterikokemus jäi palavasti mieleen. Me mentiin kaverin kanssa, tota, ja näin isänsä kanssa meni katsoa tätä elokuvaa. Me mentiin, tota, muistaakseni joku Helsingin teatteri oli semmoisessa pienessä rakennuksessa, ja tota, noin, niin me mentiin yläparville katsomaan se leffa, ja hui saakeli se oikein, miten brutaali ja niin tämmöinen tota, vaikuttava alku, kun tähän leffa oli. Ja mä en muista leffan lopusta kyllä paljon sen suurempia, mutta niin kokemuksena kuitenkaan siihen aikaan. Mutta uudelleen katsottuna mä rupesin huomaamaan asioita, mikä tästä leffasta teki, niin erikoisen vaikutelma tällä hetkellä on se, että tässä on hyvin paljon fiktiivisesti luotu näitä erilaisia kuvioita, miten ne hoitaa tätä, miten pyrkii hoitamaan alta pois tämän mustan syyskuun tota, aiheuttavat niin kuin pahantekijät. Ja vaikkakin joitakin asioita on muokattu, mutta osa on oikeasti tapahtunut, muun muassa se puhelinkeskustelu. Tosissaan sulle kuitenkin vähän sellainen Spielbergin niin ynnäämä tämmöinen jännite tähän kohtaukseen, että se tyttö vastasi sen puhelimen, missä se pommi sisällä ja sun muuta. Mutta esimerkiksi niin se hotellikohtaus, se tapahtui oikeasti. Ja sitten miten ne saa sen yhden kirjailijatyypin, joka oli mukana kanssa tässä, tota, tässä pahantyössä mukana, niin miten ne saa sen sitten niin tämän koton, niin kuin, tota, kotirakennus on sisällä tosiaan saanut kiinni sitten toisessa siitä sitten saanut kiinni sen tyypin sinne, mutta tota, mä muistelisin tästä elokuvasta uudelleen katsottuna sen, että tota, miten paljon niin kuin tässä niin kuin elokuvassa Spielberg niin kuin hyötykäytti tämmöistä niin kuin erilaisempaa tarinankertoa, mitä hän on aikaisemmin kuitenkaan missä elokuvassa tehnytkään. Ja jos miettii niin kuin parasta draamasuoritusta Spielbergiltä, niin ehdottomasti totta kai Schindlerin lista, mutta junnoittamatta kuitenkaan pelastusotamisen rajan, mutta Münchenissä kuitenkin mun mielestä toimi äärimmäisen hyvin tämä leffan alku ja se, että se etenevä niin kuin kulku tarinaa myötä niin kuin jopa siihenkin pisteeseen asti, että saatiin mukaan niin kuin tämmöinen tota, tiivis niin kuin tarinan sisältö tästä koko tilanteessa, mikä oikeasti tapahtui niin kuin sen koko maailman sisällä kuitenkin siihen aikaan. Ja kun mä en tosissaan aikaisemmin tästä tapauksesta tiennyt, niin kyllä niin kuin itse niin kuin häkeilytti tietää tämmöinen tieto, että tosissaan tämmöinen porukka pahantekijöitä hyökkäsi tänne Olympiakylään ja tota, pisti niin kuin yhden joukkueen, niin katsotaan, että se katsoi ihan matalaksi vaan sen takia, koska religion reasons tämmöistä näin. Että niin kuin karu oikein se elokuva kahto oli, mutta vakuuttava teos ja niin kuin ehdottomasti Spielbergin niin kuin hienompia niin kuin mestarallisia töitä niin kuin kertoo tämmöinen tarina oikeasti, mikä tapahtui oikeasti. Roolissa loistavat niin ikään muun muassa Eric Bana ja Jeffrey Rush ja totta kai ennen sitä seuraava Bondi, Daniel Craig ja Kieran Hines on mukana leffassa muun muassa ja Matthew Kasovitz, jonka kohdalla ei ollut mitenkään niin kuin kilttejä, jos puhutaan niin kuin yhden elokuvan tai teosta ja sun muuta, mutta kuitenkin semmoinen niin kuin vakuuttava teos, ehdottomasti. Mutta sitten tullaan numero ykköseen, ja kai se nyt varmaan täytyisi sanoa, että mä saatan saada tästä vähän huutia, mutta numero ykkönen mulla on Brokeback Mountain. Ja se johtunee siitä, koska tota, ei vaan sen takia, että mä näistä muista leffoista tykkäsin kanssa paljon, mutta tota, Brokeback Mountainissa toimii yhden näyttäjän suoritus läpi aikojen.
Ja tosissaan tämä on sellainen elokuva, mikä sai suuren kohun aikana aikaiseksi. Ja tässä tehtiin useita vitsejä ja sun muita. Ja muun muassa Scary Movie 4:nkin pisti kyllä niin pitkälle se omaan vitsinsä. Kyllä voin sanoa, siinä vaiheessa kyllä voin sanoa, että okei, okay, that's enough oikeasti. That's really enough oikeasti. Mä oon tämän kohtaan noin 4 kertaa tämän leffan ja tästä oikeasti huomaa sitä elokuvasta, miten yksi näyttelijä voi tehdä suuren vaikutuksen tulevaisuudessakin elokuvia varten. Ja vaikka Jake Gyllenhaal omassa roolissaan kanssa hyvä tässä elokuvassa, mulle heittämällä tästä duosta parhaan puolen tekee kuitenkin Heath Ledger ennisen roolissa. Ja se, että missä tämä kotarin oikeasti lähtee niin kuin kytemään näiden miehen niin kuin välillä, se, että mitä niin kuin tapahtuu niin kuin sehän vuorella sun muuta, ne on huomioitu hienosti, ja se, että niin kuin, vaikka Randy Quaidin rooli tosissaan niin kuin olla semmoinen suuri kuten tässä elokuvassa, hänestä kuitenkin näkee, että hän ei voinut siedä tätä tilanteen niin kuin eskaloitumasta kuitenkin näihin kaimien välillä kuitenkaan missään vaiheessa. Mutta se, mikä tässä elokuvassa tekee niin hienon, on se, että tämä elokuva on niin kuin synnytarina on kuitenkin mielenkiintoinen, koska siinä vaiheessa, kun Ang Lee ohjasi tämän ensimmäisen niin kuin Oscar-voittaja-elokuvansa, eli Hiipivä tiikeri Bill Lohikärmi-elokuvan, niin sen jälkeen hän annettiin tarjousohjeita tämän seuraava Hulk-elokuva vuonna 2003. No, sehän ei ollut kyllä mikään, niin kuin, mikään mestariteos itsessään, mutta visuaalisesti mielenkiintoinen elokuva loppupeleissä kuitenkin, jotenka sen jälkeen niin kuin hän päätti, että hän ei tee enää elokuvia ollenkaan, kunnes sitten tuli tämä elokuva vastaan, jonka jälkeen sitten vuosia myöhemmin tulee tämän jälkeen tulee sitten tämä Life of Pi-elokuva sitten vielä lisäksi siihen. Niin. Mutta Ang Lee kuitenkin oli ennen tämä kuitenkin vielä päässyt ohjaamaan Hollywoodissa, oliko se vuonna 1997 jompikumpi, niin ohjaa tämän elokuvan Ice Storm, mikä oikeastaan mun mielestä on tosi hyvä elokuva. Roolisuorituksena kaikkinen pärjää, kaikki niin kuin Alison Janista, Sigourney Weaverin ja Christina Ricci ja Elijah Woodin ja Tobey Maguirein ja sun muuta. Että niin kuin, se niin kuin, ja totta kai Kevin Kline, mikä oikeastaan roolissaan äärimmäisen hyvä, etenkin leffan loppupäässä kuitenkin on hyvä. Siinä oikeastaan on tosi hieno elokuva, se on aikaisemmin nähnytkään. Ice Storm, oikeastaan täytyy sanoa, että jostakin oikeasti katsotavaksi pitkästä aikaa. Mutta Brokeback Mountain kuitenkin on semmoinen leffa, mikä pystyy olemaan niin kuin kohusta huolimatta kuitenkin semmoinen tehokas teos. Ja ehdottomasti Hitlerin suoritus pitää tämän elokuvan pystyssä loppuun asti. No pun in it of course. Mutta ehdottomasti monessa kohtaan huomaa, miten Heathistä oikeasti näkee, että tästä miestä voi tulla paljon paljon enemmän näyttelijänä. Ja vaikka mä tykkäänkin Ritarin tarinasta, mikä oikeasti on tosi hyvin tehty elokuva, mutta tämä niinku leffa oli se, mikä niinku mulle niinku osoitti semmoisen niinku hyvän fiilistuntumaan, että hei, tästä kaverista voi tulla paljon enemmän. Ja mitä tapahtuukaan muutaman pari vuoden päästä, mies näyttelee Jokeria ja nappaa itselleen Oscarin. Ikävä kyllä kuitenkin ennen sitä menehtyy tapaturmaisesti. Harmi, koska oikeasti Heath Ledger on mun mielestä sellainen näyttelijä, jonka rooleista oikeasti vaan ei löydy mitään sellaista kuin virheellistä osaa. Että mulla on vielä kuitenkin katsomatta, Lords of Dogtown löytyy hyllyssä katsomatta, mutta esim. The Imagineering of Dr. Parnassus elokuvassa, missä hän on pikku roolissa, mikä on kuitenkin senkin hänen viimeisessä kuitenkin 9 elokuvasta kuitenkin jäi, on hyvä kuitenkin suoritus kuitenkin loppupeleissä häneltä, koska häntä tulee tukemaan, sitten tuli tukemaan Depp, Colin Farrell, ja muun muassa Jude Law tuli niinku tukemaan häntä sitten loppuvaiheessa elokuvaista, kun hän oli menehtynyt. Ja se on muuta, mutta tässä kuitenkin noteraa niinku tämän elokuvan aikana, miten Heath Ledger oikeasti panosti niinku rooleihinsa niinku täysillä. Monessa eri hetkessä niinku tyyli yhdessä kohtaa, missä hän raivoa niinku tälle Gyllenhaalin hahmolle, oliko se muistaa siinä Jack Tuttle, missä se hahmon nimi, niin se raivoo siellä tietyssä kohtaan sitten, ja samoin muun muassa nämä intiimit hetket kahdestaan niin on tosi hienosti kuvattu, ja silleen, että ne ei ole semmoisia niin kuin liian tämmöisiä niin kuin hyökkäävän oloisia kuitenkaan missään tilanteessa. Mutta ehdottomasti niin kuin tästä leffasta mulle niin kuin mieleen jää leffan loppu tosissaan spoilers, missä tosissaan sitten huomataan, että tämä
Gyllenhaalin hahmotuksissa niin on löydetty jostain niin menehtyneenä eli kuolleena. Ja välttämättä me kukaan ei voi tietää, mitä hänellä oikeasti tapahtui, mutta siitä kuitenkin on semmoisen niin viittauksen, että se voisi olla johonkin väkivaltaisenkin tilanteeseen yllätetty hetki. Ja se kohtaus, mistä Ennis, muistan se taas olla se Ennis, mitä hän näytteli, niin tämä Ledger tosissaan, niin hän hänen tyttärensä muistaakseni tietää tämän asian, että heillä jotakin nyt tuolla, niin tämän Jack Hammon kanssa tosissaan sitten oli, ja toi leffa päättyy siihen, kun tämä Ledger ottaa mukaan tältä Jackin perheeltä tämän niin kuin paidan, missä löytyi näitä verenpisaroita. Ja tämä on muistakseni se paita, mikä hän oli yllään, kun ensimmäisen kertaan kohtasi toisen siellä luolalla, tässä vuorossa silloin vuosien sitten. Ja se kohtaus itse asiassa niin kuin antaa määritteen tästä Lesterin suorituksesta, niin kuin, että hän ei ota niin kuin tämmöisen niin kuin liian riskaapeleen rooleja vastaan, vaan niin kuin hän pystyy niin kuin löytämään semmoisen hyvänkin puolen näistä hahmoista. Näistä hahmoa niin kuin näistä kemioista ja hetkistä niin kuin elokuvan sisällä kuitenkin, että hän ei ottanut semmoista niin kuin, mun mielestä ainakaan semmoista niin kuin roolia, mikä olisi toiminut hänellä ollenkaan. Ja tarkoittaa tavallaan voi olla aika poikkeus, mutta kuitenkin siinäkin elokuvassa, kun hän pystyy karismallaan kuitenkin kantamaan kaikkea niin kuin loppuun asti, mutta loppupeleissä kuitenkin elokuva on tosi komea ja mutta sääli kuitenkin on siinä, että kun vuonna 2006 tuli sitä Oscarit ja kaikki toivo sitä hetkeä, että elokuvan olisi voittanut tämä Brokeback Mountain, koska tosissaan Anglia kuitenkin saa Oscarinsa siitä ja muistaakseni tämä elokuva taas vissiin käsikirjoituksen Oscarinkin muun muassa, niin ei samperi soikoon, Crash vie kaikkien nenän edessä tämän elokuvan niin kuin kohdalta pääelokuvan niin kuin Oscarin. Kaikki niin kuin se, what the hell oikeesti? Ja sama muun muassa näki Jack Nicholson, joka tuli tuomaan sitä kirjekuorta paikan päälle, ja sitten se lukee niin sen nimen Crash. Ja kaikki on sille, jee, mä oon sille, oh, come on. Mut ei välttämättä saattanut olla se niin sanottu, niin kuin mitä kaikki voisi arvella, minkä takia tämä ei voittanut, mutta Crash? Okay, so that one. Sure. Mut mun mielestä se olisi kuitenkin voinut kuulla Brokeback Mountainin ehdottomasti. Joka oikeastaan on ehkä sitä elokuvaa huomattavasti kuitenkin paljon parempi. Ja semmoista. Herranjumala, tunti 22 mennyt aikaa tätä videota tehdessä, mutta hei. Aika kuluu ja housut kuluu ja sun muuta, mutta näitä videoita on kiva tehdä. Päässä puhumaan elokuvista ja sun muuta. Video on tosissaan nyt päätöksessä, niin ei muuta kuin taas teille kysymyksenä teillekin, että mikä on teidän top 10 vuodelta 2005 niin kuin omasta mielestänne ja minkä takia juuri nämä elokuvat sitten. Ja laittakaa pieni perustelu vaikka, että minkä takia numero 1 on nimenomaan teidän suosikin tältä vuodelta sitten. Ja sun muuta, mutta mulla ei sen enempää muuta. Kello on kohta. Sen verran, että täälläkin rupeaa mehenkeläisen kämpässä alkaa tiettyjä hetkiä niin kun suoratoistopalvelujen yhteydessä alkaa tulla katsomaan jotakin muutakin sarjoja sitten ja tämmöistä näin, mutta kanavani pysyy vielä tämän viikon aikana kuitenkin aktiivisena, koska lauantaina saatte teatterin arvion. Mä en kyllä kerrolle vielä mistä leffasta, mutta seuraakaa perjantain Instagramia, koska silloin nimittäin mä pääsen katsomaan ehkä pitkästä aikaa hyvä elokuva teatteri sitten näin. Se on muuta. Mutta ei mulla muuta. Katsokaa elokuvia, puhukaa elokuvista, mutta ennen kaikkea muistakaa. Ne on vain elokuvia. Ei mulla muuta. Nähdään.